Eli nyt mä näytän mun kaikki nämä petsit. Ja jos nää ei ihan tässä ekalla videolla tai niin, vaan nää kaikki niin kun tulee tähän videoon, että mä näyttäisin nää, niin sitten mä näytän niinku osia tästä. Mut ekaksi mä näytän ainakin mun tietääkseni mun ekan petsin. Tää on punainen. Tää on tämmönen puku. Hyvä kuntoinen. Sitten täällä on tämmönen pipo ollut. Semmonen korvapipo. Mut mä en nyt tiedä missä se on. Kun mä taisin hukata sen silloin. Eli kun mä sain sen. Tän petsin. Mutta tää on mun eka petsi ja tää on punainen. Ja täällä pohjassa lukee C2004 Hasbro China. Ja niissä kaikissa uusissa lukee sitten se numero. Elikkä niinku nyt mä vaikka otan. No. Mulla tippuu petsi lattialle, ottakaa hetki. Elikkä tää on nyt sitten esimerkki. Elikkä tää oli eka tämmönen. Mut nyt mä näin kun saan ihan sattumanvaraisessa järjestyksessä, koska mä en muista milloin mä oon saanut. Mut sitten näissä mulla on esim. Tää esimerkkinä tämmönen petsi, niin tuolla on se. Siellä lukee 99 931222331 on tänne numero. Elikkä tää on yksi mun petsi. Tämmönen kiva reikä. Joo. Sitten mulla on tämmönen kalapetsi. Mä otan nyt ihan sattumanvaraisessa järjestyksessä, että tämmönen. Tuolla on reikä, koska tää on kyllä vanha. Tää ei oo uusi. Näitä ei saa enää. Tää on... En mä tiedä. Voi ku N-kirjain. Mut tämmönen. Tää on tosi kivan näköinen. Sitten mulla on tämmönen pinkkupetsi. Magneetti on sininen. Tämmönen perhonen. Toi kaulakoro ei kuulu sille. Mut se on nyt ollut tässä kun mä oon tehnyt sellaista pientä sarjaa. Sitä ei oo tullut niinku tehtyä, mutta sitä mä oon ihan tykännyt kuvata vaan. No eli tämmönen perhonen. Sininen magneetti. Vuodelta 2000. Ja tää pingviini. Tässä ei lue miltä vuodelta toi on, mut sitten on tämmönen leopardi. Tämmönen tosi hieno. Sininen magneetti. Vuodelta 2003. Mä olin 1-vuotias silloin. No ei vais. Sitten on tämmönen uusi. Tää on joku... Lukee LPS. Niin muuten. Näissä missään. Paitsi tässä on lukenut LPS. Elikkä nää rokkipetseinä. Nämä on rokkipetsejä. Nyt on toi LPS-juttu toi. Jossa niitä tähtiä. Sitten mulla on tämmönen. Tämmönen hieno. Ja mutta tän koiran numero on 98933311721 Hasbro SA joku tämmönen. Tämä koira. Tämä koira. Niin, elikkä mulla on tämmönen papukaija. Tämmönen hieno. Tää näyttää eri väriselle tässä kamerassa. Tää näyttää jotenkin erilaiselta tässä kameran valossa. Mä katoin, kun mä menin kivasti tällä teille. Elikkä tuolla lukee tavallinen LPS. Numero
tarkenna siihen numero. Tää mun kamera ei viiti tarkentaa tää. Joo, mut mä luen sen nyt siis 11521 on tän numero. Ja lukee LPS. Ja ei ole reikää, koska se on papukaija. Anteeksi häiriö, mun kamera kattuu. No elikkä nalleita, toku papukaija. Siis mulla on tämmönen koira. Mitä voi puuttuu häntä? Kato, kun mä en oo rikkonut yleensä näitä mun petsejä. Tossakin on jotain likaa. Tai mustaa likaa. Elikkä täältä näköjään puuttuu häntä. Mut tää on punainen magneetti. Ja tää on tämmönen tosi kiva. Tämmönen kiva koira. Kultainen noutaja. Vähän kulunut tosta noin. Mut ei se haittaa ainakaan mua. Sitten mulla on tämmönen karvapetsi. Tämmönen leijona. Tällä lukee LPS. Sitten tää on Hasbro SA lukee tossa. Ja sitten tossa toisessa lukee 2. Tossa 20761. Ja lukee LPS. Jos sanoin sen jo. Sitten tulee taas tämmönen rokkipetsi. Tää on tämä hiiri. Rokkipetsi hiiri. Tää on siinä Chelsean elämässä. Ja tuossa lukee LPS, eli rokkipetsi. Joo, reikä. Aika huonossa paikkaa. Olisi parempi jossain tossa tai jossain muualla. Mutta tommonen. Sitten mulla on tämmönen pikkuhiiri. Sininen magneetti. Ja tää on vuodelta 2007. Tämmönen tosi kiva. Sitten mulla on tämmönen apina. Tää on tosi kiva. Sininen magneetti. Vuodelta 2007 tämäkin. Tosi kiva. Joo. Tässä oli tää eka jakso tästä näistä mun petseistä. Ja näitä tulee vielä paljon. Mut sitä videoa mä teen sitten seuraavaksi. Joo, elikkä nähdään seuraavassa jaksossa. Moi moi!